Morjesta. Tänään aiheenamme on länsimaisen filosofian kulta-ajan isä, Sokrates. Hän eli vuosina 469–399 ennen Kristusta. Hänen päämääränsä oli etsiä asioiden perimmäistä olemusta kyselemisen ja keskustelemisen avulla. Tätä Sokrateen suurta menetelmää on jopa pidetty filosofian malliesimerkkinä. Väsymätön keskustelija, jonka intohimo oli selvittää, mihin toisten ihmisten käsitykset perustuivat. Sokrates sai dialogien avulla muut ihmiset löytämään omat ajatuksensa, kuten sen, että jokerit ovat ykkönen.